Mä kommentoin vähissä nyt vähän mietityttää, mihin ollaan menossa. Jaa. Vielä naurattaa. Niin, vielä naurattaa. Ota hetki, kun päästät ylös paskan jäykkinä. Tullaan alas niin valkoisena. Se kuulostaa niin hirveältä ääni, kun siitä lähtee, kun se nappaa kiinni. Se on silikon karneen päivällä, että ei kannata pöksyä. Ottaako vertaus, kun tähtää hirttosin mukaan? Sekunnissa. Olisiko viimeisen kaljan vielä? Sitten tässä on tuota Jeesus-teippiä, sitä surullisia kalja. Siis Jesse-teippiä hän ei ikinä. Tulee joku Nasan, tiedätkö, avaruusmies mieleen. Mä luulen, että se on minä, joka hyppää. Pikkasen jännittää. Silikon karne pöksyy. Mulla on niinku kuset jo housussa. Mulla ei ole kusiota. No Pauliina! Joo, kiitti! Se tulee! Asia. Kyllä näin. Okei. Selästä kiinni. Okei. Pelätään tuolla. Joo. Jossain vaiheessa on pudottava. Älä alhaa. Kädet sinne jättää. Joo, ei. Aivan mahtavaa. Terve. Okei, tsemppiä! Koska me uusiksi? Huomenna. Yes. Meillä on paino.
Ihan mahtavaa. Kannatti herätä. Kyllä, todellakin. Joo, voittaa kengät. En mä tarvi kenkiä enää. Mä sain kaiken, mitä mä hain. Mitä sä painat? Tuntuu, ettei tää ota ikin kiinni. Niin, ja sit kun sä ottaa kiinni, niin sit on silleen thank god. Ja sit kun minä taas ylös, niin on silleen Se oli 3, 2, 1, mene, selvä. Se oli kans mulle, mä olin silleen, päästi kädet irti ja kaari. Se oli niin siistiä. Hyvä tuuri kävi. Tultiin tähän näin silloin 8 aikaa ja sanoi heti, että joo, tänään ei kyllä pääse. Muutettiin jo 6 aikaa myymästä niitä. Mä oon sanonut tosi monelle, että tultaan nyt kattelee tähän nyt 10. Sitten me jäätiin tohon noin kuitenkin hengaa, kun ei haluttu luovuttaa. Sitten se on myöntyy myyjä tossa noin, se tytö, joka tuli Valkeen, koska se synttänyt kaikki. Kyllä sä ainakin päästit, me oltiin sitä, että on ihan päästy. Okei, nyt tuli. Sitä meni yllättäen nopeasti, siis sitä meni paljon aikaisemmin syttään. Tässä on mulle päällimmäisenä. Jos se on sun kanssa. Mä hyppäsin. Joo, mä olen hommatti ne. Lähettikö rataa? Kiitos. Yes.